Okei, päivä kaikille. Tää on tällainen storytime-video, mitä mulla tapahtui tossa hetki sitten. Ja no, mennään vaan suoraan videoon. Ja 3 ensimmäistä tykkää, jotka tykkää tästä videosta, niin saa henkarin. Uskokaa pois, että tarvitte henkari. Ja sitten video. No, mistä tää storytime kertoo? Tää kertoo yhdestä, no en mä tiedä, mene vaan video. Tossa hetki sitten, mä olin mun 2 kaverin kanssa ulkona. Mä en nyt nimiä ala sanoa. Ajatellaan nyt, että niiden nimi olisi vaikka, no jos näitä nimiä nyt tarvii tässä videossa. Niin ajatellaan nyt vaikka, että niiden nimi olisi Joonas ja Elias. Onko Joonas ja Elias? Menin niiden kanssa ulos. Sitten niiden talon lähellä on sellainen jää. Tai sellainen lampi, mikä on jäässä. Et se on niinku vesi johonkin polviin saakka. Et ei ole mitään meren jäitä, vaan se on lammen jäitä. Niissä on aina kiva silleen kävellä talvella. Mutta me mentiin niihin. Ja sitten ne oli silleen ihan kunnon jäässä, että sitä ei millään saisi rikki, kun jollain paiskaa jonkun kiven siihen. Niin sitten me lähdettiin etsiä kiveä, tai se jää voisi paskoa sinne huolella. Sitten siinä hetki, kun me oltiin etitty, vaikka Joonas. Joonas näkee siellä puskassa, se on se ihmeen sinisen pussin. Ja se on sillä siinä sellainen metallikökkö siinä pussissa. Sitten se on siellä, hei mikä toi on tuolla, että mennään tsekkaan. Sitten mä käytin kattoa ja me otettiin se juttu sieltä pois pussista, niin se oli kassakaappi, joka oli niinku murrettu, tai no joo murrettu silleen, että se sai vähän rauille siitä ihmeen jutusta. Se piti niinku jollain vasaralla vääntää, että sen saa kunnolla, ja sit siitä oltiin tehty sellainen reikä, mistä oltiin otettu jotain sieltä kassakaapista. Sitten me mietittiin ekaan, jos täällä on jotain huumerahoita tai jotain huumeita, että otetaanko me tää mukaan. Lopulta me otettiin se mukaan ja raahattiin niiden pihalle. Siinä on joku 200 metriä. Se oli oikeastaan aika paino, varmaan 20 kiloa ainakin se kassakaappi. Me raahattiin se niiden pihalle. Ja sitten mentiin sen Joonaksen taloon. Ja pyydettiin se iskältä, kun se iskä on duunilta tai joku tällainen. En mä tiedä, mutta sillä on ainakin työkaluja. Pyydettiin, että osaako se vääntää se auki. Niin. Sitten se kävi hakemaan jonkun vasaraa, saa se ihmeä. En mä tiedä, kun se on se ruuvimeisseli, millä se niinku väänsi se auki. Ja sitten kun me katsottiin sitä, tutkittiin hetki, niin no sieltä oltiin otettu rahat, mutta sinne oltiin jätetty 2 tyypin passi, eli toinen niistä passeista oli vanhentunut, toinen ei ollut vanhentunut. Sitten siellä oli sellaisia feikkejä kultakoruja. Sitten siellä oli jotain ihmeen auton omistusmyyntipaperijutskia. Ja jotain kaikkea tästä random paskaa tai tällaista. Mut sitten, kun siellä oli ne passit ja jotain tällaista, niin se Joonaksen iskä sanoi, että soittakaa tästä, tai ilmoitetaan tästä poliisille, tai soitetaan poliisille. No, sit me katsottiin siinä jotain, kun se ei viittänyt soittaa 112, ja se katsoi jotain poliisin numeroa, mutta ne oli mennyt kiinni. Ja sit me lopulta soitettiin 112. Eli sit me mentiin siihen, no vaikka Eliaksen, no joo, me mentiin Eliaksen siihen kämppään, ja nyt mä jätin yhden jutun kertomaan. Niin se Joonaksen iskän piti lähteä jonnekin. Niin sitten me mentiin Eliaksen kämppään. Katsottiin jotain telkkaria, pelattiin Fortnite ja tälleen. Siinä meni joku about tunti, että ne poliisit tuli sinne. Sitten ne poliisit jotain sanoi siinä, että toinen niistä passeista oli vanhentunut ja toinen ei ollut vanhentunut. Ja ne sanoi, että jos siitä tulee löytöpalkkiota, niin se on niinku 10%, ja se sanoi, että se passi on yleensä joku 1000 euroa, eli 10%
passista on 100 euroa ja se 3 eli 33 euroa jokaiselle, mutta jos siitä tulee jotain muustakin vielä löytöpalkkio, niin sitten se on enemmän. Sitten poliisit vei sen kassakaapin ja no, mä en ole vielä sanonut mitään löytöpalkkiota, mutta jos siitä tulee, niin joskus, niin GG. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta. Painakaa likee, jos te haluatte sen henkarin. Ja se olisi seuraava video.